Moi! Mitäs teille kuuluu? Meille kuuluu ihan hyvää. Teen tämän videon nyt sen takia vähän aikaisemmin, koska seuraava viikolla on tekemistä. Joten sen takia tulee jo tällä viikolla toinen video, vaikka yleensä tekisin kerran viikossa videon. No, kuitenkin en teekään nyt tällä kertaa vaatehuonevideota, vaan teen Ask FM:n huonoista sekä hyvistä puolista videon, koska voin aloittaa vaikka huonoista puolista. Eli no Ask. Siellä haukutaan tosi usein. Ja kirjoitellaan muiden Ask-seinille jotain niin idioottimaista, että ei niinku oikeasti mitään logiikkaa. Niin kun, et mun mielestä ainakaan niille ei ole elämää, kenen pitää mennä haukkumaan Askiin. Kenenkään ei tarvitse ottaa tätä nyt itteensä, ellei sitten tunne itse tekemästä tätä asiaa Askissa, mutta musta on tosi naurattavaa, että mennään haukkumaan Askiin, koska ja sit vielä Anona kaiken hyvän lisäksi. Eli ei uskallettu tulla laittamaan nimellä. Siinä joku logiikka, hei oikeesti. No, mutta siis. Siinä minusta Askin ehkä huonoin puoli. Mutta no, jos Askin hyviä puolia taas. No, periaatteessa Askilla ei ole niinku hyviä puolia. Mutta sitten taas, jos on tylsää, niin pyytelee esim. Kavereita. Tai välillä sitä tarvitse pyytääkään, niitä kysymyksiä vastatelee. Mut siis pyytää vaikka kavereita kyselemään, niin siinähän se aika meneekin jo kirjoittelet vastauksia jonnekin Askiin. Mutta siis kuitenkin. Et välillä siellä on ihan tällaisia hyviäkin juttuja. Mut sit jos ajattelee ihan niinku ylipäätänsä niinku Ask FM:ää, niin periaatteessa minkä ikäisille se niinku olisi. No mun mielestä olisi ehkä niinku max 13. Niinku, ei max 13, vaan siis niinku, että aloitettaisiin vasta Aski niinku 13-vuotiaana, koska Askissa on välillä myös sellaisia rajumpia juttuja, koska siellä on vanhempiakin ihmisiä. En kyllä ymmärrä miksi, mutta ei siinä mitään. Kaikki saa tehdä mitä haluu. No eli siis, tosi oli periaatteessa mun asia. Mut kuten mä lupasin tehdä viimeksi sen vaatehuoneen videon, niin mä vähän vilautan mun vaatehuonetta ja kerron vähän mitkä on uusia ja vanhoja vaatteita. Eli taas vähän tällainen kaksijakoinen video. Sanokaa, onko se hyvä vai huono juttu, niinku, että tekee tällaisia kaksijakoisia videoita. Et just sinne saatan puhua vaikka Askista ja just niinku just tuosta vaatehuoneesta. Tai esim. Just se viime video. Piti puhua sairauksia, mutta sitten se menikin lopuksi jokin hajuvesiin. Siis sanokaa, onko se ihan tyhmää. Laittakaa ihan rohkeasti tonne alas kommentteihin. Niinku, että mitä mieltä ootte. Saatte ehdotella edelleen niitä ideoita videoihin. Ja näin. Mut joo. Eli jos mä nyt pilataan vähän sitä vaatehuonetta. Ja näin. Siis tuolla on mun vaatehuone. Tuo valkoinen lipasto olisi mun vaatekaappi, mutta loppujen lopuksi ne päätyi tonne sohvalle. Ne mun vaatteet tälläkin hetkellä ne on. Eli vähän lasketuilla on ollut, mutta siis. Ask FM. En suosittele niitä ihmisiä tekemään Ask FM, jos on muutenkin jo valmiiksi huono itsetunto, koska siellä voi niinku haukkua vielä lisää ja sit saattaa ottaa vähän jostain tunteista ja näin, mutta ei tietenkään Ask FM juttu kannata ottaa tosissaan tai todellakaan itsensä, koska
ne on tosi säälittävää oikeasti vaan porukkaa, niinku, ketkä menee sinne aukumaan päätään ihan anona vaan. Ja tosi säälittävää oikeesti. Kyllä säälittävää oikeasti kuin kiusaaminen. Niinku muistakaa se, että entä jos sattuisi omalle kohdalle. Mä en tiedä, että tajuta sitä itse ennen kuin se osuu omalle kohdalle. Et miettikää ennen kuin toimitte. Joo. No siis. Olisi kiva, jos laittaisitte ideoita tai niin oikeasti mitä mieltä ootte mun videoista, vaikka vähän aikaa sitten aloitin, mutta olisi tosi kiva niin saada kommentteihin, että tykkäättekö vai ette, koska sitten laitin esimerkiksi minkälaisia videoita tekin, koska minulla ei ole tietokonetta, missä minä voisin esimerkiksi editoida tai muuta vastaavaa, niin kuin silleen niin. Niin. Että joo. No ei täällä kertaa muuta. Taas vähän tämmönen höpöttelyvideo. Mutta ensi kerraksi lupaan tehdä paljon erilaisemman videon kuin pelkästään tätä mun naamaa tässä videolla ja muuta tällaista näin. Ensi viikolla sanotaan näin, että tulee sellainen video, että siinä näkyy oikeasti paljon enemmän muutakin kuin mun naamavärkkiä. Eli peukku ylös tai alas, jos tykkäsitte. Ja niitä ideoita. Juu. Ei muuta tällä kertaa. Moi!